Moi! Tänään lähdetään itse asiassa hyvin mielenkiintoisen aiheen pariin, eli lähdetään katsomaan saman karkeuden omaavia kiviä ja nyt täältä vähän hienommasta päästä, eli semmoisesta sarjasta, joka monelle henkilölle tulee vastaan, kun halutaan lähteä jonkinasteista kiilotusta tekemään. On se sitten puukon kyljen kiilotusta tai halutaan vaan lähteä sitä filettiä viemään ihan huipputerään asti. Niin 8000 sarja on semmoinen hyvin usein hankittu kivisarja. Ja nyt en ole itsekään kertaakaan oikeastaan rinta rinnan näitä lähtenyt niin kuin vertailemaan näitä eroja. Että jokaista kiveä olen käyttänyt, toisia huomattavasti enemmän kuin toisia. Mulla on ilman muuta syntynyt semmoisia omia mieltymyksiä. Tykkään toisesta enemmän, tiedän, että toinen kivi voi toimia rosterin kanssa huomattavasti paremmin, ja taas sitten hiiliteräkselle on joku kivi, joka toimii huomattavasti paremmin. Ja nyt sitten kun on tullut uusiakin kiviä niin kuin kauppaan, niin on jäänyt vaan hyvin pienelle käytölle, niin mä haluan lähteä nyt katsomaan, että löydänkö mä näistä eroja, voisinko mä suositella jotain kiveä johonkin tehtävään paremmin kuin toista. Ja sitten totta kai itseä kiinnostaa, että haluanko mä laittaa näitä edes järjestykseen. Eli ykkösen mä haluaisin täältä nostaa, katsotaan, että pystynkö mä niitä järjestämään vai onko ne niin lähellä toisiansa, joka on itse asiassa se, mitä mä tässä niin kuin alkuun olen aprikoinut, että ilman muuta niin kun kivet on hyvin lähellä toisiansa silloin, kun ne pyörii siellä samassa hintaluokassa. Mullahan ei kaupassa ole näitä todella pehmeitä, sanotaan heikkolaatuisia kiviä ollenkaan. Eli silloin, kun ollaan täällä 8000 kivisarjassa, niin hinnat pyörii jo sillä tasolla, että jokainen kivi on niin sanotusti oman alueensa huipputuote. Eroja toki on, koska hintahaitari on aika suuri. Mä oon laittanut nyt nämä 5 kiveä, jotka kaikki on karkeudeltaan 8000, kovuusjärjestykseen. Alussa on nämä 2 selkeintä, kovinta. Sen jälkeen on vähän vaikeampi sanoa täältä loppupäästä, että mikä näistä on kovin. Sitten mulla on lisäksi nämä verrokkikivet täällä loppupäässä, joihin on kiva verrata, että löytyykö eroja. Eli mulla on ensimmäisenä tässä ehdottomasti se kovin kivi, eli täyskeraaminen Shapton lasikivi, 8-tonninen, jonka koostumushan on, että tässä on 5 milliä tätä keraamista massaa plus sitten lasilevy. Ja todellakin, vaikka se on näin ohut, niin se kestää kyllä keskimäärin tasan saman käyttöajan kuin nuo paksummatkin kivet, että tämähän vaan kuluu huomattavasti hitaammin. Seuraavana on sitten tämä Shaptonin valmistava 8-tonninen Kuromaku-sarjan kivi, joka Melon nimellä ja värisävyllä tunnetaan. On 15 milliä paksu ja on myös todella kova tuote. Ja näistä kaikista kivistä mä veikkaan, että tämä on se kivi, jota mä oon kaikista eniten käyttänyt. Että mä oon tällä viimeistellyt hyvin paljon talttoja, höylänteriä, eli ollut semmoisessa käytössä, eli juuri siinä käytössä, mihin tämä kivi on alun perin suunniteltu. Eli tämä kivihän on tehty japanilaisille käsityöläisille just kovien hiiliterästalttojen ja japanilaisten höylänterien terotukseen. Tässä mulla on tämä Moriheen 8-tonninen, ja tämä Moriheen sarjahan on tämä mun favorite-sarja, ja varsinkin se 4000 ja 6000 kivet on aivan huipputehokkaita, varsinkin hiiliterästen kanssa. Ja tämä 8-tonninen on nyt tämä viimeisin kivi, joka mulle saapui tästä sarjasta, ja en ole tätä kovinkaan paljon kerinyt käyttää. Tällä viikolla jonkin verran erään projektin yhteydessä. Ja nyt sitten katsotaan, että miten tämä toimii verrattuna nämä muut kivet. Ja sitten mukana on tietysti Naniman Superstone 8-tonninen, ja tämä on se ensimmäinen 8-tonninen, jota mä aikanaan käytin ennen kuin mulle edes tuli 10 ja 12 000 kiviä. Ja tätä tuli aikanaan hyvinkin paljon hyödynnettyä. Tykkäsin tästä kyllä todella paljon. Laittaa se nyt sitten periaatteessa vähän niin kuin kisaamaan näitä muita vastaan. Tässä on sitten se mulle se kaikista ehkä tuntemattomin kivi, jota on vähiten päässyt käyttämään. Ollut mulla nyt jonkun kuukauden myynnissä, ja tämä on Suohiron Superfine 8-tonninen.
todella miellyttävän tuntunen pinnasta tämä kivi. Katsotaan, miten se pärjää näille. Mukanahan piti ottaa sitä pari verrokkokiveä, että nähdään, että mikä se ero on nyt sitten 8-tonnisen välillä ja näillä. Eli otin Nanivan Professional-sarjasta 5-tonnisen. Monet väittää, että tämän 5-tonnisen jättämän jälki on niin laadukas, että ei siitä 8-tonniseen tarvitse edes mennä. No, sehän nyt katsotaan, että saanko mä sitten eroa. Ja sitten on tämä harvinaisuus, joka on itse asiassa maailmalla jonkinasteiseen legendamaineeseen päässyt Moriheen Karasu, ja tämä on karkeudeltaan 9000. Niin mä satuin näitä saamaan 5 kappaletta, 4 on myyty, ja tämä on meikäläisen kappale, ja tämänkin on nyt jo luvannut Italiaan lähettää. Eli Keski-Euroopassa on todella kova huuto näillä kivillä. No nyt on saanut näitä tilattua, eli saan jonkin verran lisää tätä sarjaa. Ja katsotaan sitten, miten tämä pärjää, tämä 9-tonninen. Eli tämä malli on kehitetty aikaisemmin kuin toi Moriheen 8-tonninen, mikä mulle on. Että se on kiva nähdä, että minkälaista eroa niissä on. Eli toimiko nämä nyt verrokkeina? Kivethän on paksuutta lukuun ottamatta käytännössä samankokoisia, eli käytännössä jo likimain standardiksi muodostunut 210 milliä on se pituus, joka näillä on. Kiinalaiset tekee pääsääntöisesti pienempää kokoa. Japanistakin löytyy sitä 180 millistä ja monet halpakivet luonnollisesti on sitten pienempiä, mutta tämä 210 milliä kertaa 70 milliä on se likimain standardi. Toisaalta Morihei on ottanut nyt tämä 75 milliä, vai onko tämä nyt tarkalleen? No kyllä se käytännössä 75 milliä on. Eli jos paksuutta ja leveyttä katsoo, niin Morihei on se ykkönen näissä asioissa. Mutta sillä perusteella nyt kiviä ei kannata lähteä ostamaan, että kyllä ne muut perusteet kannattaa huomioida. Varsinkin tässä karkeudessa, kun ollaan jo 8000, niin harvemmin näitä nyt loppuun ajetaan. Eli kivethän on käytännössä melkein kotikäytössä nyt elinikäiset, ja varsinkin täällä 8000 puolella, niin näähän kestää sitten tolkuttoman pitkään. Kivien painoissa on luonnollisesti jonkinasteista eroa, ja se kertoo myös siitä kovuudesta. Ja katsotaan sitten, miten se nyt näkyy tässä käytössä. Katsotaan ensiksi, minkälaista jälkeä kukin näistä kivistä jättää. Eli mulla on nyt tämmöiset metalliplootut tässä. Eli tämä on UHB 20C, eli hiiliterästä. Tätä ei ole lämpökäsitelty. Mä leikkasin nämä plootut ja merkkasin nämä reunat. Kaikki lätkät kävi perushienon läpi, eli siellä oli 800 kiveä, 2 tonniskiveä ja nyt tämä Morihein 4 tonnikivi. Okei, katsotaan mitä me saadaan nyt aikaiseksi tällä testillä. Eli mä annan kaikille vettä, luonnollisesti sen määrän mitä ne kaipaa, ja annan Nagura-aloituksen kaikille. Eli suurin piirtein sama määrä vedetään nyt tässä. Huomataan, että metalliehan irtoaa ihan hurjasti, että tähän ei ollut lämpökäsiteltyä. Sitten otetaan kurmaku. Mielenkiintoista, että ehkä pikkusen vähemmän irtoaa metallia. Voisi kertoa jotain tuosta lasi 8-tonnisen tehosta. Ei nyt paljon ole eroa, mutta jonkin verran. Kyllähän siinä tuossa valkoisessa lasi 8-tonnisessa vaan väri vaikuttaa siihen, että kuinka hyvin se metalli näkyy. Tässä melonin värisessä
kurmakussa, niin kyllä tästäkin nyt irtoaa. Mutta tämä on nyt yksi asia, mikä on mielenkiintoista nähdä. Sanon, että niin kuin paljalla silmällä niin kuin hyvin samannäköinen toi jälki. Okei, ne on nyt vedetty. Tuli tuossa äsken mieleen, että tämä Suehiron kivihän on semi-uppokasteltava, eli 10-15 minuuttia vähintään vaatii sitä vettä. Eli mä kävin laittamassa sen tonne kylpyyn. Otetaan Superstone. Superstone 8 tonnin tähän. Ja aika lailla samalla tavalla irrottaa tämäkin tätä metallia. Ja viimeisenä niin Suehiro, joka oli tuolla kylvyssä. Eli huomasin tuossa, kun mä eilen tasasin tämän Atoma 400-sella ja lähdin sitä kuivana tasoittaa, niin sehän imasee kiinni tavallaan niin kuin tasoituskivet siihen. Samoin kuin Nagura, jos yrittää käyttää, niin se vaatii sen oman kastelunsa, eli uppokastelu tosiaan, ennen kuin se lähtee toimimaan. Tätä kiveä mä niin sanotusti oudoksuin silleen, että onko tää liian pehmeä. No, nyt pääsi kulman raapaseen, niin ei se missään tapauksessa jälkeen tuohon tehnyt. Ei tää nyt tälleen tunnu pehmeältä. Katsotaan sitten veitsen kanssa. Metallia tää ei kyllä irrota läheskään niin paljon kuin noin kuromaku ja lasikivi. Mutta kiiltoita kyllä tekee. No nyt pinnat on tässä jo alkanut kuivumaan, mutta jos metallin irtoamismäärällä määritellään jotain, niin tehokkaimmat löytyy ehdottomasti täältä kuromaku- ja lasikivisarjasta, eli Shaptonin puolella. Jälleen muistutan, että nyt puhutaan lämpökäsittelemättömästä metallista, jolloin toki sitten pystyy helposti niin kuin irrottamaan metallia, mutta 8-tonnisella kivellä niin kuin suurin teho löytyy ehdottomasti Shaptonista. Superstone hyvin samoissa luvuissa. Pikkusen jopa on yllättynyt tästä, eli että Superstonesta löytyy tämmöinenkin kyky. Sitten veikkaisin, että tämä Suehiro menee suurin piirtein tähän kohtaan, jos näitä nyt järjestykseen laitettaisiin. Mutta sitten taas täällä toisessa päässä Karasu ja Morihei 8-tonninen, niin ehkä kaikista vähiten ne irrottaa, ja jos laittaa oikeastaan vielä tähän järjestykseen, eli Karasu viimeiseksi, se olikin 9-tonninen kivi, niin tuotti mun mielestä parhaan kiilon ehdottomasti, ja taas Morihei sitten ehkä vähiten irrotti metallia, mutta ehdottomasti niin parhaimman mattapinnan sai aikaiseksi. Okei. Tämä ei ollut mikään tieteellinen koe. Tämä oli itse asiassa vaan semmoinen, mikä mulla tuli tuossa eilen mieleen, että voisi hyvin toteuttaa. Ja kiva sellaisenaan. Seuraavaksi ihan kokeilla, että miltä se teroitustuntuma vaihtelee näiden kivien välillä. Mulla on tässä Kachiwaran Aogomi-teräksestä valmistettu Santoku. Niin lähdetäänpäs tällä kokeilemaan. Eli mulla on nyt tästä Naniva Professional 5000 kivi. Mä vaan varmistan, että tämä nyt on 5 tonnia kunnossa, eli tässä voi tällä vetää. Eli samalla tässä voi tästä Pro 5 tonnia kivestä mainita, eli tämähän on niin kuin pintakova kivi, ihan niin kuin tuo Kuromaku-sarja. Eli tässä tuntee tavallaan, että kovan kiven pinnalla veistä liikuttaa
Tämä kivi yhtä hyvin rosterilla kuin hiiliteräksellä. Mä oon ruvennut käyttää näitä yllättävän paljon nyt noissa terotuksissa, mitä mä asiakkaalle teen. Eli mä käytän Professional-sarjasta 600, 2 tonnista ja 5 tonnista. Ja se on toiminut melkein poikkeuksetta, että mitä tahansa veistä tai puukkoa terotan, niin tämä toimii. Eli kyllä mä sanon, että yleispätevästi kaikille parhaiten sopiva sarja on ehdottomasti Professional-sarja Nanivalta. Se on semmoinen niin kuin perusfakta, että sen kanssa ei voi mennä harhaan. Se maksaa paljon, eli todella kallis kivisarja, eli rahalle voi saada paremman vastineen halvemmasta sarjasta. Eli tätä kannattaa aina miettiä. No nyt mulla on mielessä, nyt kun mä oon tätä terottanut, tai oikeastaan enemmänkin kiilotin tässä vaiheessa tätä Santokua tuolla 5-tonnisella, niin otetaan tuohon heti rinnalle nytten tämä Shapton Kuromaku-sarjan 8-tonninen. Mä olen äskeisten operaatioiden jälkeen kävin Naguralla läpi tuolla altaan päällä kaikki nämä kivet. Eli Nagura toimii älyttömän hyvänä puhdistuskivenä, eli melkein voisi paremminkin sanoa, että se on kuin pesusieni. No, tässä kun lähdetään nyt hieroon, niin heti ensimmäisenä tuohon 5-tonniseen verrattuna. Tässä tuntee, että tässä tapahtuu jotain. Tätä 8-tonnista voisi kuvitella, kun tätä kuromakua nyt käyttää, että nyt ollaan karkeamman kiven kanssa tekemisissä. Ensinnäkin huomataan, että metallia irtoaa. Pitää pientä rahinaa, eli voisi sanoa, että se äänimaailma ei ole nyt mun mieleen. Se on oikeastaan tässä Kuromaku-sarjassa läpi kaikkien kivien, niin tämä on niinku reippaasti äänekkäämpi kuin moni muu. Eli jos arvostaa hiljaista suhinaa ja hyvää tuntumaa, niin silloin ei kannata Kuromaku-sarjaa valita. Mutta niin tässä tietää, että jotain tapahtuu. Eli tässä on tietynlainen tuntuma ja vaste koko ajan olemassa. Eli siinä mielessä niin tämä kyseinen sarja on kyllä älyttömän hyvä. Veitsihän on terävä kuin mikäkin, mutta niin jatketaan eteenpäin. Otetaan saman tien tämä lasikivi tähän rinnalle. Niin ehkä saisin jotain eroa näiden kahden saman valmistajan kiven välille. Väriä tulee saman tien kiven pintaan, se nyt on ihan selvä tässä vaaleassa kivessä. Toiset tykkää siitä, siinä näkee, että todellakin jotain tapahtuu. Äänimaailma on pikkusen tasaisempi. Ja se itse asiassa mielenkiintoinen, että vaikka tämä on selkeästi kovin kivi, niin tämä ei tunnu niin kovalta. Itse asiassa tuo Professional 5-tonninen, niin kuin se tuntuma tässä kiillotusvaiheessa on reippaasti kovempi. Tämä on itse asiassa yllättävää tälleen. En ole sitä edes sitten huomannut tuossa aikaisemmin. Mutta tämä ei ime vettä käytännössä ollenkaan. Vesi kelluu tuossa pinnalla. Tämän kanssa on siisti tehdä hommia. Ja jos ei ole kunnon terotuspaikkaa, että joutuu tekemään siellä jonkun keittiöpöydän ääressä, niin tämä on siinä mielessä hyvä valinta. Tämä itse asiassa tuntuu, mä sanon, että selkeästi paremmalta kuin Kuromaku-sarja. Eli käyttömukavuus on ehdottomasti parempi. Kuromaku-sarjassa terotusvaste on parempi, eli tietää mitä tapahtuu. Mutta mä sanon, että molemmat sekä lasi- että Kuromaku-sarja on terotusvasteen osalta niin kuin huomattavasti
tunnokkaampia kuin tämä mun verrokki 5-tonninen. Siinä sä et saa semmoista fiilaria, että mitä sä oot tekemässä. Eli sulla on niinku semmoinen, voisi sanoa, että lasimaisempi pinta siinä, mutta se kumminkin tekee koko ajan jotain. Mä oon huomannut sen, että kun mä Professional-sarjassa hyppään sitä 2-tonnisista 5-tonniseen, niin siinä huomaa, että mitä tapahtuu, vaikkakin se on tunnoton. Eli jos arvostaa sitä sellaista, että sä haluat tietää sormenpäissä, mitä siinä tapahtuu, niin silloin kannattaa niinku hypätä ehdottomasti tänne Shaptonin kiviin. No, sitten tullaan tähän näin Superstoneen. Ja mä oon sanonut aina, että Superstonen kiillotuskivet on parhaita, mitä markkinoilla käytännössä on. Tää on niin mukava käyttää. Tää ei ole kova, niin kuin Superstone-sarja muutenkaan ei ole kova, mutta tää on semmonen, ei ole tunnoton, ei voi sanoa niinkään. Eli tässä on tuntuma, mitä sä teet, ja käyttömukavuus mun mielestä on ihan 10+. Tämä ei irrota metallia läheskään niin paljon kuin Kuramaku-sarja, mutta irrottaa kumminkin, se näkyy hyvin tässä kellertävässä pinnassa. Mä oon aina tykännyt tästä. Tää on kyllä ihan ehdottomasti kiillotuskivien sieltä yläpäästä. Ihan huippu. Eli se lähtee, nämä Superstonen kivet on parhaimmillaan ehdottomasti 5-tonnisesta eteenpäin. 10-12 tonniset on aivan huippukiviä. Meinasin taas ottaa tuon Suohirron kiven tuosta seuraavaksi, mutta sehän olikin taas päässyt kuivumaan tuossa välissä. Eli laitoin sen tuonne vesialtaaseen. Ja tämä Nagurahan mulla on jatkuvasti vesilasissa. Eli mä en nykyään anna sen kuivua ollenkaan. Niin se on sinällään hyvä, se ei mene miksikään. Se on mulla nyt ollut jo varmaan pari kuukautta tuossa vesilasissa ja se ei siitä liukene mitenkään. Se toimii niin kuin älyttömän hyvin. No nyt meillä on tämä Morihei 8-tonninen. Ja samoin kuin noin 4-tonninen, 6-tonninen, niin nämähän on, ei voi sanoa, että on pinta kova kivi. Se on se termi, jota mä käytän oikeastaan tuosta Kuramaku-sarjasta ja oikeastaan Professional-sarjasta. Mutta tässä on semmoinen äänimaailma on reippaasti parempi kuin tuossa Kuramaku-sarjassa, mutta ei läheskään sillä tasolla, mikä on tuossa Superstone-sarjassa. Täältä kuuluu yksittäisiä pieniä risahduksia. Irrottaa metallia, mutta ei niin hirveästi, niin kuin huomattiin tuossa äskeisessä testissä, niin ei tämä ole enää tehokas tällä puolella. Mutta tässä on todella mukava tuntuma. Ja pitää muistaa taas, että kiven pintalla pitää lähteä liikkumaan. Eli mä monesti aloitan niin kuin turhan aikaisin, että mun pitäisi rikkoa se pinta kunnolla. Nyt vasta nähdään tässä, että meillä on niin kuin pinta alkaa slarria kertyä. Vaikka mä käytän Naguraa, niin se vaatii tavallaan sen oman slarrin siihen. Tämä ei ole lasimainen. Tässä on ehdottomasti semmoinen hyvä tunne. Tässä on ehdottomasti sellainen hyvä tuntuma. Eli käyttää sitä nyt sitten sanaa vaste. Eli mä oon aina vieraksunut tavallaan semmosia kiviä, jossa niin kun on se lasimainen pinta. Ne ei ole mukavia käyttää. Sun pitää tietää periaatteessa vähän niin kuin silmät kiinni, että missä mennään. Tosi miellyttävä käyttää. Tosi miellyttävä käyttää. Mä sanon, että ehdottomasti ihan kärkikastin kiviä. Eli pidän tosta todella paljon. Katsotaan, miten se meidän tuolla altaassa oleva kivi pärjää. Napataanpa se Suohirro sieltä. No niin. Nyt sitten tää mun ehkä vähiten käyttämä kivi.
pikkusen pintaa siihen. Slarria siinä. Tässä on niin kuin rohisevampi ääni. Tämä kivi on silleen, että mä en tiedä onko tämä pehmeämpi kuin tuo Superstone, mutta sanotaan, että vaikuttaa niin kuin hyvin pehmeältä kiveltä. En nyt lähde mitään painelemaan ja testaamaan, että kumpi kestää paremmin. Tämä ei irrota läheskään metallia niin paljon kuin tuo Kuromaku-sarja. Vähän vettä tarvii kyllä tuo pinta, eli saa olla siinä uppokastelussa. Mulla nyt ei ollut kuule 5 minuuttia tuo suurin piirtein tuossa kerkes olemaan. Eli se 10-15 minuuttia on se suositus. Kestää olla paljon pidempääkin. Se kiven ominaisuudet muuttuu, kun sä pidät sen siellä vaikka yö yli. Mutta en suosittele sitä ihan niin kuin kestävyyden kannalta. Että ei ole suositus tälle kivelle, että pidetään jatkuvasti vesialtaassa. Eli se maks puoli tuntia niin on ihan hyvä. Tässä on ehdottomasti vastetta. Tässä on ehkä semmoinen niin kuin parempi vaste kuin tuossa Superstoneissa. Mutta ehkä se vaste saa aikaiseksi sitten sen, että se ei ole yhtä käyttömukava sitten kuin tuo Superstone, joka on niin täydellinen tavallaan se pinta siinä. Eli käyttömukavuus on niin kuin tässä ihan ok. Tässä on niin kuin jännä kombo. Musta tuntuu, että tuo pieni rahiseva ääni lähti tuossa vähän kun me saatiin tuo pinta rikki. Aika kiva. Ehdottomasti on mun mielestä niin kuin hyvä kivi, mutta nyt katsotaan mihin järjestykseen mä noita sitten lähden laittamaan. Tässä alkaa syntyä ihan selkeästi. Tämä on niin oikeastaan ainut tapa sitä tuntumaa ja eroa, että samalla veitsellä peräjälkeen näitä testaa, niin sä huomaat ne erot. Ja tämä on nyt sitten se niin sanotusti Morihe 9-tonninen eli Karasu Legenda. No, tämä Legenda-sana on vähän niin kuin meikäläisen kyllä kehittämä, että mä vaan ymmärsin yhdessä vaiheessa, että näitä ei myyty Japanin ulkopuolelle ollenkaan. Niiden saatavuus oli todella heikko, jenkkeihin oli mennyt jonkin verran, muualle kaukoitää jonkin verran. Ja en tiedä, oliko ne ensimmäiset kappaleet, mitä minä sain, niin sitten Eurooppaan. Mutta nyt täytyy sanoa, että tässä mä tunnen ton Morihe 8-tonnisen eron. Tämä ei niin kuin käytännössä rohise yhtään, ei ole niin sulava äänimaailma kuin tuossa Superstoneissa, mutta tämä on, niin kuin, tämä on mukavampi vielä käyttää kuin tuo 8-tonninen. 8-tonnissa ei sinällä ollut mitään, tai Morihe 8-tonnissa mitään vikaa, siinä on enemmänkin tavallaan, että siinä oli hyvä vaste. Tämä on pikkusen liukkaampi pinta. Pikkusen liukkaampi pinta kyllä kieltämättä, joka ei ole yhtään huono asia. Ei ole lasimainen tuntuma vielä, vaikka onkin liukas pinta. Vastetta löytyy. Tämä jännästi tavallaan pikkusen imasee kiinni tätä veistä tonne. Et siinä on nyt kyllä selkeä ero tähän. Siinä on se 1000 gritiä välissä. Tämä on pikkusen, kyllä mä sanon, että pikkusen enemmän niin kuin jotain partikkeleita on tuolla, jotka tuntuu tässä pinnassa. Tuo Karasu on jotenkin mukavan tuntunen. Tehokkuudesta on näiden välillä mahdoton sanoa, se on niin pieni, mutta ei tämä missään tapauksessa metallia irrota niin paljon kuin
noi Shaptonin kivet. Aika kiva. Nyt pitää ottaa tuohon vähän vielä testiä ja verrata, että mikä se on se tuntuma nyt näissä. Kyllä se vaan on tää Superstone. Tässä on semmonen ihan omanlaatuinen tuntuma. Ihan omanlaatuinen tunne. Ei voi sanoa, että on tunteeton, mutta ei ole sitten taas yliaggressiivisen tuntuinen, niin kuin pikkusen voisi sanoa noista Shaptonin kivistä, että ne on pikkusen liian aggressiivisia mun makuun tällä tasolla. Mä nyt kokeilen tässä vähän perän jälkeen vielä, että mä saan sen perustuntuman nytten käyttömukavuudesta. Tää on niinku kyllä hyvä. Hyvä kanssa. Pikkusen on äänimaailmassa niin kuin, ei minun makuun tehokas. Voisi olla pikkusen tehokkaampi. Siis mä veikkaan, että on pikkusen tehokkaampi kuin Superstone. Joo. Otetaan tuohon nyt sitten vielä lasikivi. Vähän puhdistaa välillä. No nyt kun vetää toistamiseen, niin mä sanon, että vaikka lasikivi on, niin ei tämä pinta lasimainen ole missään tapauksessa. Tehoja tässä on kyllä, että niin jäi niin kuin ensi alkuun kyllä tuossa nyt vähän varmaan tämän kiven jäljiltä tavallaan semmoinen liian aggressiivinen kuva. Joo, ehkä jäi tuosta nyt ekasta kierroksesta vähän aggressiivinen kuva, mutta kyllä nämä niin kuin metallia irrottaa, eli aika mielenkiintoiset. Sormituntumahan on niin kuin yksi tärkeä rooli näillä, kun lähtee eri kiviä tunnustelemaan. Superstoneit on aina hyvin niin kuin semmoisia samettimaisia, varsinkin se 10-tonninen kivi, että tämä ei ole niin samettinen kuin se, mutta on tuntumaltaan niin kuin tosi hyvä. Tämä Sueherron kivi, no kun tämä on, varmaan johtuu siitä, kun tämä on niin kuin puoliuppokasteltava, niin tämä on nahkea, mikä se nyt olisi oikea sana, tämä pinta. Mä veikkaan, että tämä häviää sillä jonkin verran, kun siinähän huomasi, kun mä tasotin Atoma 400 näitä tuossa alkuun, niin huomasi, että piti kastella, muuten se imasi sen kiinni, eli siinä se nahkeus näkyy. Tämä on selkeästi niin kuin liukkaamman tuntunen, tämä 9-tonninen, se on ihan selvä, kun se on 9-tonninen. Mä sanoin, että Superstone on siinä välissä tavallaan pintatuntumaltaan niin kuin ehdottomasti näistä paras. Ja muuten nämä on hyvin lähellä niin kuin toisiansa. Ja mä katselin äsken vielä noita lattapaloja, mitä mä tuossa kiilottelin alkuunsa. Niiden perusteella voi sanoa, että todella lähelle pääsevät toisiansa. Eli sieltä ehkä erottuu eniten tämä Karasu 9-tonninen, jolla sai niinku reippaasti parhaan kiillon. Ja siinä sitten niinku Superstone oli kyllä aika lailla samalla viivalla. Ja sitten jos mattapinnasta tykkää semmoinen mattamaisempi kiilto, niin se syntyi kyllä tällä Morihei 8-tonnisella. Ja sitten näiden välillä ei oikeastaan pysty mitään eroa sanomaan. Että kyllä ne on niin hiuksen hienoja ne erot. Pitäisi kyllä aika tarkkaan lähteä niin kuin tekemään sitä testiä. Ja mun pitää itse asiassa nuo palaset niin lämpökäsitellä
niin sen jälkeen mä saan sitä niin paremman verrokin. Vaikutti muuten ihan fiksulta tavalla testata. Eli mä teen sen pohjatyön niin tosi hyvin ja sen jälkeen voi näitä kiillotustestejä tehdä eri kivien välillä, niin katsoo, että mitä saa aikaiseksi. Pitäpäs ihan niin eri metallilaaduista tehdä samanlaiset palaset, niin niillähän on hyvä päästä testailemaan. Mutta voisiko mä valita tästä nyt jonkun mun suosikin? Mä pudotin sen nyt sen Professional 5-tonnisen jo pois. Se on 5-tonninen mun mielestä. Ja se on tavallaan pintakovana kivenä vähän erityyppinen kivi. Se soveltuu sinne Professional-sarjaan niin kuin todella hyvin, hoitaa siellä hommansa ihan täydellisesti ja kuuluu ihan siihen niin kuin eliittikiviin. Mutta nyt ollaan 8-tonnisissa. Annetaan sitä Karasun olla tässä vielä mukana, se on niin lähellä. Ja mä voisin niin kuin sen kiillotuskyvyn osalta, tähän ei ole tehokkain. Ne tehokkaimmat löytyy kyllä täältä näin niin kuin Shapton puolelta, mutta se kiilto, minkä tämä sai aikaiseksi ainakin tähän kyseiseen niin kuin metallipalaan, vaihtelee luonnollisesti varmaan metallilaaduittain, mutta mä olin niin kuin siihen niin kuin yllättävän hämmästynyt, että mä nostan tämän niin kuin kyllä, niin kuin, se on niin kuin omassa niin kuin tavallaan nyt luokassaan. Mutta sitten jos näistä puhtaasti 8-tonnisista kivistä lähdettäisiin valitsemaan, niin mä oletin, mulla oli oma oletus. Mulla oli semmoinen oma ajatus, mikä tässä olisi se paras, mutta tämä oli äärimmäisen hyvä tapa testata näin. Testihän oli loppujen lopuksi lyhyt, mutta eipä tullut tehtyä tällä tavalla. Korkeintaan 2 kiveä on kokeillut peräjälkeen, mutta nyt mä kokeilin niin kuin 5-6 kiveä tässä peräkanaa, niin sä saat sen samalla veitsellä sen tuntumaan todella hyvin. Miltä se tuntuu, mikä on se paras siihen. Nythän ei lähdetty katsomaan, että millä saa tietyn veitsen parhaaseen kuntoon, vaan enemmänkin nyt sitä kokonaisuutta tästä pyritään katsoa, että mikä olisi sulle se paras valinta. No 8000 sarjasta mä sanon, että ehdottomasti sun paras valinta on, jos sä haluat tehokasta kiveä, kaikista tehokkain kivi, niin kyllä se on silloin täällä Shapton-sarjassa. Eli mä nostaisin silloin jalustalle kyllä lasikiven ja Kuramaku-sarjan. Lasi 8-tonninen, mukavampi käyttää kuin Kuramaku-sarjan 8-tonninen. Tehokkuutta siinä erossa oli oikeastaan mahdoton sanoa, molemmat irrotti metallia kyllä semmoisen määrän, että vähän oli itse asiassa hämmästynytkin, että kuinka paljon 8-tonnisessa vielä metallia irrotetaan. Itse arvostan, niin kuin on tuhannesti tässä jo sanonut, käyttömukavuutta, mä en tiedä miksi, mutta se on vain jotenkin se, että jos minä terotan paljon, mä haluan, että se on sujuvaa, joustavaa, niin siinä nämä molemmat kivet jää jälkeen. Eli jos arvostat tehokkuutta, valitse jompikumpi näistä. No sitten meillä on täällä näin 3 kiveä jäljellä, niin jos sitä käyttömukavuutta arvostaa, kuten minä, niin silloin mä otan kyllä ehdottomasti Naniva Superstone 8-tonninen. Eli tää on niin kuin omassa luokassaan. Mutta sitten 2 siinä, jotka on kyllä niin tasavahvoilta tuntu, eli pitää muistaa vaan uppokastella, niin silloin ominaisuudet tulee kyllä tämän hyvin lähelle tämän Morihein kanssa. Ja tehokkuus molemmissa, ehkä Morihei pikkusen hitaampi kuin tämä Suohiro, mutta niin loppujen lopuksi niin kuin tuntuma oli sama. Mutta sitten ehkä semmoinen, kun käyttää nyt sitä englanniksi sanaa, se feedback, eli suomeksi miltä se terotus tuntuu, antaako se sopivan vasteen sinulle, että sä tiedät vaikka silmät kiinni, että missä se sun terä on, missä kohtaa, missä vaiheessa se terotus tässä sun terä on menossa, niin se vaste on äärimmäisen tärkeä. Niin nämä ei antanut sitä, nämä Kuramaku-kivet kumpikaan,
mutta itse asiassa nämä 3 antoi sitä, ja mä sanon, että jotenkin mä sanoisin, että se vaste oli niin kuin parhaimmillaan täällä. Se voi olla, että tässä Superfineissa, niin kuin Suehiro tätä nimeää, niin Superfineissa tavallaan se tuntuma oli ehkä niin kuin semmoinen mielenkiintoisin. Nyt pitäisi vielä enemmän terottaa, että niin kuin pääsee kiinni, että onko se ihan oikeasti se oikea tunne, mitä mä haluan saavuttaa, kun mä sitä veistä siinä terotan. Eli nyt mun on silleen, että täällä se tuntuma ja vaste ei ole parhain Superstoneissa, mutta se käyttömukavuus on tässä niin törkeän hyvä, että jos niin kuin numero 1 pitäisi valita, niin kyllä se olisi täällä Superstoneissa. Ja sitten kakkossijalle molemmat. Ja kyllä mä sitten joudun oikeastaan sen käyttömukavuuden takia jättää nämä kolmossijalle. Eivät missään tapauksessa ole huonoja kiviä. Itse asiassa työkalukäytössä törkeä hyvä. Se käyttömukavuus nimittäin ei siellä työkalukäytössä tule vastaan. Kun sä talttaa terotat, ei se äänimaailma ole roolissa siinä. Mä oon tehnyt hyvin paljon taltanterotuksia just tällä Kuramaku-sarjan melonikivellä. Ja eikä näistä 2 kivestä just lasikiveä on vähemmän käyttänyt. Niin melkein sanoisin, että kisan voittaja on omassa yksinäisyydessään tämä Karasu 9-tonninen, mutta sehän ei kuulunut kisaan, eli diskataan se. Eli 1 Superstone 2, Morihei 8-tonninen ja Superfine 8-tonninen ja Shaptonin molemmat kivet 3. Kyllä mä mietin, että uskallanko mä laittaa ne järjestykseen. Onko siellä mitään järkeä? Mähän myyn näitä kaikkia. Katsotaan, mitä te tuumaatte. Heittäkää kommenttia. Moi!